忙碌了两个小时，陈师傅开始制作燕皮。Ai not jos siinä. On kyllä pilkri. Ei varma. Don't you feel silly? Don't you feel stupid? Don't you feel a little ashamed? Ui saatana. Mitä? No, hyvä, että jos mä vähän omen. No. Ui saatana. Tää on vähän turvallisempaa kahdestaan tällä hetkellä. Tää sitten kukaan juoksee. Kuka? Joo. Kenen vieressä mä oon? Minun. Tuossa on joku toinen jätkä sun takana. Vielä. Häh? Luottapa sä vaikka se. Mitä?
Don't you feel silly? Don't you feel stupid? Don't you feel a little ashamed? En mä näe ne. Et saa muuten ruumiita. Mis saat? En. Ei vittu pystynyt ampumaan. Sun takia sampumaan suoraan.